Terve! Otettiin vaimon ja koiran kanssa veneen ja nyt ollaan tässä lähtöä justiin rannasta tekemässä. Tuosta meinattiin Syväsalmen kautta, eli samaa reittiä mitä vappuna meillä on kajakilla, niin siitä ajetaan Ristiselälle tai siihen Ristiselän alkuun ja sitten varmaan uistinta vetää. Ja tässä on kalavehkeet matkassa, hyvää ruokaa on matkassa. Siinä sitten illalla katellaan joku saari mihin mennään yöksi ja tehdään ruokaa ja naatiskellaan. Mutta ei mitään, minä pistän moottorin käyntiin ja me lähdetään ajamaan kohti Ristiselkää. Minä on soutumiehenä ja vaimo saa kalastaa. Mä oon kerännyt jo hauen saamaan ja vaimo ei ole vielä kerännyt tälle vuotta saa. Koitetaan. Tässä Kivijärvellä ollaan nyt menossa. Pikkuhiljaa kohti Ristiselkää. Keli on ihan miellyttävä. Ei mikään sikaamaisen lämmin, mutta ihan tarpeeksi lämmin kyllä. Tuuli on sopivan mieto, ei oo mitenkään hankala soutaa. Ja Onni kitisee tuolla selän takana. Sillä on aina kurjaa tää veneessä oleville. Ei oikein voi makoillakaan niin mukavasti mitenkään. Mutta pikkuhiljaa, eiköhän se Onnikin siinä perille asti selviä. Vaimolla on ensimmäinen kala. Ahve. Nosta vaan. Hyvän kokoinen ahve. Semmonen ahve. Ja tää onkin jännä. Tältä puuttuu tuo selkäpiikki tuosta keskeltä kokonaan. Se on niinku joskus irronnut. Se on ihan terveen näköinen, että ei oo mitenkään veressä tuo. Hieno ahve. 25 senttiä. Nyt on vaimolla toinen kala. Olin kattavina, että pieni hauki, ja sehän se on, pieni hauki. Joo, ei näköjään meikäläistä ottais kalastajaksi. Vaimo repii kaikki kalat. Tuo on meikäläisen suosittelema uisti, niin ehkä mä saan puolet kunniasta kuitenkin. Noin, se on ihan pieni. Vaimo saa ite kyllä irrottaa. No nyt se on isännälläkin pieni hauki. Tää on oikein ennätysten päivä, kun tulee ennätyspieniä haukia. Mä koitan se saa ihan näin. Semmonen luikera. Vapautetaan heti se varovasti tästä. Sinne meni. Joo, ei oo nyt suurkaloja meillä noussut, mutta pääasia, että jotain sentään. Ja yksi ruokakala on tuolla kylmälaukussa, tuo hyvän kokoinen ahven. Mutta yritetäänhän vielä. Kohta lähdetään tästä ajamaan Ristiselän suuntaan ja siinä sitten vaaput veteen ja soutamalla vetää. Josko olisi vaikka kuhaa tai isoa ahventa, mutta saa nähdä. On meillä makkaraa onneksi 2 pakettia ja herkkusieniä ja vaikka mitä, vaikkei sitä kuhaa nyt tulisikaan. Ahven tuli melkein heti hauen perään. Tää on hyvän kokoinen, mutta me vielä vapautetaan, jos me saatais vähän isompaa. Tosiaan on keli kohillaan, eli nyt ollaan tässä Ristiselän alussa. Tästä lähdetään vetämään uistinta tuommoisen Kivisen niemen päältä. Ja olikohan tuo Kampinsaari vai mikä tuo on nimeltään, niin siinä käydään kahtoa, jos siinä olisi isoa ahventa. Lämpö vaan nousee täällä. Tuntui vähän viileältä, tuossa lähdettiin liikkeelle, mutta nyt on kyllä ihan tarpeeksi lämmin, vähän jo liiankin lämmin. Mutta mieluummin niinpä, ettei paleella tarvii ainakaan. Selkälokkeja on useita. Tuolla on 2 kiven päällä. 3 on tuolla kiven päällä ja tuolla on 1 tuolla maassa ja lieneekö vielä tuon kiven takana. Jännä, tässä on noita harmaa lokkejakin, ne yleensä kyllä karkottaa selkälokin, mutta jospa ne on hyvin toimeen tulevia sitten kesken.
Tässä ollaan veetty nyt useamman kilometrin matka ja ei minkäännäköisiä tapahtumia. Jotain pohjakosketuksia on ollut. Tuosta mentiin tuo saare, nimettömän saaren ohi, minkä ohi meni vappunakin. Ja siellä se näkyy joutsenen pesäkumpu ja myö ihmeteltiin, että kun se oli tyhjä, että missä se on. Onko se hylännyt pesänsä, mutta eihän siinä kauan kestänytkään, kun se lenti siihen. Se emo jo vähän meitä kahteli pahasti, meni sitten hautomaan. Tästä nyt vähän matkaa vielä vetää uistinta ja sitten käynnistetään moottoria, ajetaan muutama kilometri tuonne suuntaan. Käydään semmoisessa paikassa, mistä emäntä saa oliko se viime kesänä? Viime kesänä, niin 40 senttisen ahvenen. Käydään kokeilemassa, että olisiko siinä nyt mitään isompaa ahventa. Mutta keli on hyvä ja hirveän hiljasta on järvellä. Ei ihan muutamia veneitä on näkynyt. Ei semmosia veneilyääniä kuulu oikein ollenkaan. Mikäpäs täällä ollessa. Vaimo joutui soutamaan. Nyt kun vaimo soutaa, niin voi vaikka yhden everstin napauttaa auki tässä. Ai että hyvää on. Ja kylmää. Joo, me ollaan tässä paikalla, missä viime vuonna tuli iso ahve. Siitä en tänne YouTubeen silloin kuvannut mitään, mutta TikTokissa on se video, kun paistellaan illalla se ahven. Käy sieltä kurkkaamassa. Kiinnostaa. Mittanauha ei silloin ollut mukana, että se on minun arvio se 40 senttiä, mutta mun arvio yleensä on suunnilleen ainakin sitä, mitä mä sanon, että valtavan kokoinen kuitenkin. Joo, me käydään tuossa pieni lenkki kiertämässä ja sitten suunnataan tuohon saareen, että leiripaikkaa kahtomaan ja nuotio sytyttelee jossain vaiheessa ja ruokaa tekemään. Täytettiin sieniä ja pekonia ympärille ja sitten vaan grilliin, niin on hyvä. Näin se paikka löytyi. Vaimolla on joku siellä kiinni. Katsotaanpas mikä se on. Oiskohan pian kuhaa, kun tuolla lailla ei... Nyt kun pääasia, että kunhan nähtäisi se kala, niin se on se. Että ei tarvii välttämättä edes ylös saa. Katsotaan. Kyllä se varmaan on joko helvetin iso ahven tai sitten se on kuha. Hauki se ei ole, mä melkein sanon kyllä niin. Haukihan se on. Kyllä mä olin nyt väärässä. Kato, se on kiertynyt ympäri, sen takia se tuli niinku uppotusti. No nyt se kiertyi vielä tuo haavinkin ympärille. Siinähän se onkin irrottaminen. Semmonen hauen mötkälle. Me saatiin se nätisti irti, niin vapautetaan se nyt, kun ei meillä on sitä ruokaa sen verran, että me valikoidaan niin sanotusti. Annetaan sille vähän happea tällä lailla. Kylmä on vesi vielä, niin ei pitäisi herkästi tuo hauen kyllä säikähtää. Mutta kyllähän se voi tietysti, kun se tuossa haavissa on. Kyllä. No nyt. Sillä oli happi vajettavaa. Silleen siinä joskus käy, kun haavissa pyörii. Kalaa ei se enempää tullut. Se yksi hauki kävi tuossa veneessä. Ja nyt me suunnataan tuonne saareen, katsellaan, että onko vapaata paikkaa. Ja ruoan laittoa varmaan seuraavaksi. Näin toimitaan. Myö rantaavuttiin, niin koirahan päätti heti sitten, että täytyy käydä vähän uimassa. Niin. Taitaa olla vähän kuuma koirallekin. Saaressa ollaan. Eli vanha tuttu Korpinen. Meinattiin mennä tonne toiselle puolelle saarta. Siinä on kanssa nuotiopaikka ja hyvä telttapaikka, mutta siihen joku nuori pari meni sitten, niin me ei haluttu häiritä. Me tultiin tänne. Tämähän on hyvä paikka muuten, mutta aurinko nousee tuolta puolelta, niin anteeksi tältä puolelta, eli tuolla olisi auringon lasku hienompi. Niin tässä on sitten kuumempi aamu myöskin, mutta ei mitään. Minä pistän vaimon tuosta teltan pystytykseen. Meillä onkin nyt meidän vanhin teltta, semmonen Hellsportin 3 hengen tunneliteltta mukana.
sitä varten, että tuo koiran saa, jos keli käy huonoksi, niin saa sinne sisälle mahtuu hyvin. Siinä on ihan yhtä hyvä nukkua kuin missä vaan muussakin teltassa. Minä rupean tuossa niitä sieniä valmistamaan ja se kala täytyy kanssa siivota. Koiralle viritellään tuossa juoksunaruun puusta puuhun. Ei tarvi senkään missään jumittaa paikalla. Nyt onkin tämmönen, merkkaan tän kaupalliseksi yhteistyöksi ihan siitä syystä, että sain nää ilmaisiksi. Eli Pidin syttökenno. Ari Korhonen tekee näitä tuolla Suomussalmella käsi. Ja tää on tämmönen kananmunakenno, jossa on tuohta ja siellä on tulitikku. Ja tällä saa tuleet syttymään vaikka olisi märät puut. Oon itse kokeillut jo tätä, että miten toimii. Ja nyt ajattelin, että kuvataanpas vielä videolle, että miten sillä saa tuleet syttymään. Ja tässä on, Ari lähetti mulle tämmösen selviytymispakkauksen myös. Eli täällä on tulitikkuaski ja sitten on tämmönen syttökenno. Eli jos vaikka jäillä kulkee ja sattuu jäihin putoamaan ja sieltä kun ylös pääsee, niin se on aika äkkiä saatava tuleet tehtyä. Siinä ei montaa kymmentä minuuttia silloin pysty voimissaan olemaan. Niin tää on erinomaisen hyvä systeemi. Kulkee rintataskussa vaikka tai repussa ja meinaan kantaa tätä kyllä mukana. Laitan tuohon videon kuvaukseen vielä sitten, häneltä iteltään pystyy suoraan tilaamaan, jos haluaa. Tää on 3 € muistaakseni tää selviytymispakkaus, niin se on aika halpa henkivakuutus sitten, jos oikeasti huonosti käy. Ja tosiaan tässä toisessa paketissa, niin tässä oli muistaakseni 6 näitä. Otin tämmöiseen minigrippipussiin mukaan tän 1 kappaleen. Saa testata tuossa tuleen sytyttämistä. Joo, näiden syttökennojen valmistaja tosiaan, tää ei sillä lailla ole kaupallinen yhteistyö. Hän kysyy, että haluanko testia, onko testannut. Mä sanoin, että en ole testannut, mutta kyllä voisin testata. Ja ajattelin, että lähetti mulle ihan ilmaisiksi, niin ajattelin, että no testataan se ja kuvataan videolle. Ja katsotaan miten se toimii. Nyt ei muuta kuin polttopuita vähän tuohon ja laitetaan syttökennoon valkea ja katsotaan miten se toimii. Ja nyt kun on syttökennot käytössä, niin mä uskoisin, että nyt ei tarvi mitään kiehisiä eikä tarvi tämä kummosempia tehdä näistä puista. Eli sen pitäisi sujua aika hyvin. Mutta katsotaan miten se sujuu. No niin, eli laitetaan siihen tuommoinen pieni puupala. Katsotaan tuolle syttökennolle tuohon paikka. Eli tuolla lailla pystyy niinku kynttilä. Ja sitten laitetaan tulta perään. Tuohan voi raapasta tuosta tikusta suoraan, mutta minä laitan näin tähän tulee. Eli siinä on parafiinia ja tervaa tuossa. Ja se palaa muuten kauan tuo. Tässä ei tarvi hätäillä niinku yhtään. Siitä vaan annetaan syttökennon hoitaa hommansa ja laitetaan tähän nyt tämmösiä vähän isomman kokoisia karahkoita vaikka tällä lailla. Tällä lailla vähän niinku, että tuli saa vielä kuitenkin ilmaa. Ja annetaanpa se olla siinä. Ei tehdä sille yhtään mitään. Katsotaan mitä siinä tapahtuu. Siinähän meillä on tulet. Eli toimii. Joo, eli tossa on tosiaan tuossa syttökennossa tuo tulitikku pystyssä. Senhän voi raapasta tulitikkurasia raapasupinnasta. Suoraan tulet siihen. Mä nyt sytytin tuolla tulitikulla sen suoraan. Hyvää kampe minusta. Täytyy joskus kokeilla jossain vähän äärioloissa, että on märkää ja sen pitäisi märkänä toimia ihan yhtä hyvin, että se on parafiinilla niin kuin kyllästetty se kenno ja se tuohi mikä siinä on. Niin pitäisi toimia kyllä hurjemmissakin oloissa, että nythän on tämmönen keväinen, melkein tuuleton sää. Toimii varmasti missä vaan oloissa. Ja tuosta syttökennosta minulla on tää originelliversio, niin siitä on myös se myrskyversio, eli tuo tulitikku on silloin niin kuin myrskytulitikku ja sehän palaa pitkään vaikka V-alla se myrskytikku, että se jos meinaat suunnata jonnekin äärioloihin, niin siitä vaan kahtelemaan. Eli sieltä videon kuvauksesta löytyy se linkki tonne Pidin syttökenno Facebook-sivuille. Sieltä pystyt tilaamaan suoraan, jos semmoista haluat. Mutta nyt minä alan ruoanlaittoa, niin katsotaanpa minkälaista sapuskaa on tiiossa. No niin, eli täytettyjä sieniä. Otetaan täältä sienestä tuo jalaka pois kaivellaan. Tämähän voisi käyttää tämän jalan tähän täyttämiseen, mutta
Minä taidan paistaa koiralle nämä sienenjalat, kun se tykkää noista herkkusienen jaloista. Laitetaan näihin vaan tuorejuustoa sitten sisään. Noin, siinä on jalat poistettu herkkusienistä ja pistän tämmöstä tuorejuustoa, Italia yrtit. Tähän nyt voi laittaa mistä itse tykkää, mutta tää nyt valikoitu tällä kertaa. Ja tosiaan ton jalaan voi pilikkoa tähän tuorejuuston kanssa, mutta minä nyt en piliko sitä tähän vaan. Täytän pelkästään tällä tuorejuustolla. Ja miksei tähän vois vaikka sulatejuustoa tai homejuustoa, mistä nyt tykkääkään. Melkein mitä vaan voi käyttää. Tuolla lailla melko täyteen laitetaan. Ei ihan kukkuralleen, mutta kuitenkin. Onni jo voi vaikeroin, kun se haluaisi nuo jalat syödä noista sienistä. Pekonia seuraavaksi. Eli kääritään nämä sienet pekoniin. Nyt ei ole ritilää. Joku on rikkonut tai hävittänyt. Niin tuolla oli makkaratikku. Niin kuorin siitä kuoret pois ja pistän ne näihin tikkuihin ja käristän tuossa hiiloksella sitten tuon tikun varassa. Ja kalalla vähän samaa hommaa, että joku tikkuviritys. Nää kohta fileeroin senkin. Ja pistän sitten tuota paistumaan. Kalaa saa olla siinä illan mittaan pikkuhiljaa tekeytyä. Vähän niinku loimutetaan melkein. Tästä vaan pekonia tällä lailla ympärille. Toivottavasti riittää pekoni. Mä otin kyllä 2 pakettia mukaan, mutta nää on niin isoja nää sienet. Noniin, eli siinä on täytetyt sienet. Nyt mä koitan saada ne tähän vartaaseen seivästettyä. Saa olla varovainen, ettei sormensa seivästä. Oikein hyvä. Nyt vaan täytyy toivoa, että nämä pysyy tosiaan kasassa tuossa. Harmi, kun ei sitä ritilää nyt ollut, mutta semmoista se joskus on. Rosvo on vienyt mennessä. Sitten minä siivoon sen kalaa, eli ajattelin tehdä sen kokonaisena. Otan siis kidukset ja sisälmykset pois ja suolaa sisään ja suolaa pintaan. Vähän teen ehkä viiltoja siihen nahkaan ja siihenkin suolaa. Ja sitten tuossa vaimon kanssa loimutellaan se vähän niin kuin koko ilta tuossa tulilla. Se on illalla sitten myöhemmin syötävää. Jes. Noniin, eli tuommoinen ahve. Kyllä minä nyt sanoisin, että 20 senttiä sen mitta on. Ei ole 25 senttiä. Mulla on kyllä mittakin taskussa, että voidaanhan me mitata se. 24 senttiä. No sen verran se on. Niin tässähän voi samalla kokeilla, että varustelekaan jääkäripuukon, kun mä vähän uhkasin, että mä kokeilen tätä kaikkea, niin nythän tässä on tää kalan perkaamishomma sitten, että mitenkä se toimii siinä. Mä oon tän justiin kotona vähän terotin ja pyyhkäsin tuolla nahkahihnalla sitä, niin pitäisi olla ainakin hyvässä terässä. Tähänhän tietysti filettihän on aina filetti, sehän se toimii parhaiten tässä kalajutuissa, mutta jos vaan yhtä veistä haluaa kantaa mukanaan, niin tämähän voi olla siihen toimiva. Onpas se sitkeä tuo. Vähän meni tuolta evään sivusta. Niin sieltä saatiin sisälmykset pois. Ne mä vien tuohon lokille tuohon kiveen päälle. Eli siinä. Ja paistan tosiaan kokonaisena sen takia, että ei ole sitä ritilää, niin en viitti ruveta mitään viritystä nyt keksimään. Ja tossa vaimon kanssa meinattiin, että pannaan suolaa tänne sisälle ja tuorejuustoa. Ja sitten tikulla jotenkin seivästetään paistumaan tuo. Mutta minäpäs huuhtelen ja suolaan ne. Eli jääkäripuukko toimii myös kalan perkauksessa. Ihan tarpeeksi hyvin. Sielläpä se ahven tekeytyy. Tässä odotellaan, että tuo hiilos tuohon tulee sopivaksi ja sitten nuo sienet siihen paistumaan. Katsotaan minkälaisia niistä tulee. Tuossa kun sanoin aikaisemmin, että tässä on ritilä ollut ja että joku on sen vienyt ja no istahin tuohon sitten pölkyn päälle, niin siellähän se ritilä oli. Ritilä oli kirjaimellisesti kiveen alla. Minä poltan sen tuossa nyt puhtaaksi. Pistän tuo sienet sitten vähän paremmin. Ahven siellä ottaa lämpöjä. Se on tämmössä aika miedossa lämmössä. Ei hetkessä kypsy. Mutta parempi niin, että löytynyt se ritilä.
täytyy sitä käyttää hyväkseen tuossa sitten. Tuo tikkusysteemi nyt saattaisi toimia, mutta se on aika painavia nuo sienet. Niin pian pettää, niin täytyy sillä vähän tukea tuolla ritiilällä sitten. Mutta hyvä näin. No nyt piti vähän älynystyröitä käyttää. Näin kai se on parasta. Siinä ne kypsyy. Ahve on siellä. Ei ole vielä valkoiset silmät, niin saa olla jonkin aikaa vielä. Se on miedossa lämmössä siinä. Mä välillä kääntelen sitä tuolla lailla. Kypsyy tasaisesti. Siinä olisi sienet valmiina. Maistetaanpas minkä makuusia tuli. Tuon näköistä apetta on. Maistetaanpas. Mutta onpahan vaan hyvä. Eipä mitään, myö jäähän vaimon kanssa istumaan tähän tulille ja syydään sienet pois ja myöhemmin tuo ahven tuolta, se on vielä tuolla miedossa lämmössä loimussa tekeytymässä. Jatketaanhan reissua huomenna. Huomenta päivää. Tässä istun Korpisessa ja tulet justiin pistin tuossa palaamaan, että aamupalaa saadaan vaimon kanssa. Eilen oli hieno keli, mutta nyt järvi on aika rauhaton. Tässä on välillä satanut ja melkoisen kylmä keli, että 10 astetta suunnilleen. Itse en ottanut mitään untuvaa takkia, vaan mulla oli tää sissiviitta vaan mukana. Ja en ottanut edes makuupussia, tällä nukuun tällä sissiviitalla, tän saa tehtyä niin kuin makuupussiksi. Yöllä ei kylmä ollut, mutta hirveitä tuulia oli. Se osui justiin tähän se puhaltaminen ja satoa aika rankasti. Me jouduttiin vaimon kanssa yöllä pakenemaan tonne telttaan, kun istuttiin tässä ja katseltiin järvelle, niin se kävi niin kovaksi tuo sade, että minä otin sadeviitan kyllä mukaan, mutta vaimo ei ottanut edes sadetakkia eikä mitään. Että ei voitu tässä sateessa sitten istua. Tässä pikkuhiljaa aamupalaa tehdään ja sitten lähdetään kotiin päin. Meillä olisi ollut vielä mahdollisuus olla toinen yö, mutta tuo keli nyt on semmonen, että ei tuolla ilman sadetakkia ei kyllä kalalla viitti olla. Siinä kastelee itse. Mutta tehdäänpäs aamupalaa kuitenkin. Makkarat tuossa käristetään, kunhan hiilokset saadaan. Sitten lähdetään järvelle takaisin. Onko onni hyvä? On hyvä. Pekoni cheddar makkaraa. En oo aikaisemmin maistanut. Täytyy testata. On hyvä. Noni, makkarat on syöty. Vaimo tuossa purkaa telttaa. Pistetään tavaroita kasaan ja käydään tuossa Säynätsalossa vielä kaupassa, kun se on lähellä rantaa. Ei tarvi kotona lähteä sitten enää kävelemään. Mukava reissu. Kalaa nyt ei tullut tai tulihan sieltä hyvää ahve ja ihan hyvää haukikin, mutta sitä kohdekalaa kuhaa ei edelleenkään. Ei vaan sitä saa nousee sieltä järvestä. Mitenkään hirveästi ei tullut kuvattua tuossa kun vaimon kanssa on ja tulee juteltua ja siinä kun kalasteltiin, niin sitä ei aina muista tuota kameraa, että pitäisi välillä kuvatakin jotain. Mutta tämmönen video tästä tällä kertaa tuli. Katsotaan mitä sitten seuraavalla kerralla keksitään. Jotain kalaruokajuttua on ainakin suunnitteilla. Haukipizzaa ja jotain muutakin hauesta. Ja retkelle pitäisi keretä ihan tolleen niin kuin Rinkan kanssa. En ole vieläkään joutanut lähteä, mutta onhan tässä vielä, ei ole vielä juhannuskaan, niin on vielä kesää jäljellä. Siinä kaikki tällä kertaa. Katsotaanhan seuraavassa videossa. Moro!